Moi, kelis koi, kelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Mehukas broiler, pihvi, kurkku, majoneesi, cheddar, juusto. Näitä mä en tule laittamaan. Nämä lähtee tuonne muille maille. Laitan tuosta vähän lisäksi paahdettua valkosipuli kanaa leikettä. Oli -30 pinnana yksi tämmönen. En etsimällä etsinyt. Mutta kun nyt oli, niin tässähän tämä samalla tulee syötyä varmaan ihan tänä päivänä. Ja sitten juustona käytän Polar. Vähemmän suolaa tämmöistä juustoa. Simmonen. Ai niin, nyt täytyykin heti sanoa, jos kiinnostelee, niin tänä iltanakin, minähän tuossa lauantai-iltana pidin pitkästä aikaa taas ihan semmoisen pidemmän live-striimin, live-lähetyksen. Tänä iltana 8 aikaan suurin piirtein, 8 maissa aika tarkalleen, niin tulkaapa linjoille. Pelaillaan pimpelipompeleita ja ei sitä tiedä, mitä kaikkea keksitään. Joo. Siitäpä sitten, kun kyseessä on kanaburgeri, niin eikös tähän voi laittaa sitten paahdettua valkosipulikanaa leikettäkin vähän lisäksi. Tässähän nämä tulee naposteltua. Sitten tähän vielä vähän. Noin. Nyt on oikein. Nyt on oikein gourmet burgeri. Sillä lailla. Koppa kiinni ja ei kun mikroon. Tää on muuten kuuma. Mikäs täällä kolisee? Eikä täällä päivällä jo pullot kolise ja kilise. No ei. Poppamiestä laitetaan totta kai. No. Poppamies on vähän nyt jähmeä. No niin. Olipa se hauska juttu. Noin. Check this out. Miten se sanotaan hienosti? Ai. On muuten. Saankohan minä tää edes syötyä, niin kun annan jäähtyä? On muuten kuuma. Ai! Iso kanaburgeri pienellä poistolla ja omilla lisäyksillä. On kuumaa, on. Mä en tiedä, miten toi mikro on pirun lämmittää nopeasti. Elikkä kun minuutin ollut, niin tää on aivan on kuuma. Toi sämpylä mikä on. Onpas mua kuulkaas. Mut ei tämä nyt ihan semmonen niinku. Kuuma on peukua. Ei tämä nyt semmonen, että tarvitsee lähteä tuonne posliinia halailemaan kumminkaan. Tämä on tää burger sämpylä kyllä, niin yllättävän hyvä. On.
Ja tämähän se on. Sopii kuin nenäpään niin sanotusti. Eikä noi valkosipuli kanaa leikkeleetkään huonoa kylläkään tee. Tosi hyvää on. Siis silleen niin kuin tosi hyvin käy, tarkoitin sanoa nämäkin tänne sekalaiseen joukkoon. Mut tietenkin, jos grillillä käy ihan hakemassa kanaburgerin erikseen, niin on se varmaan eri makuinen. Mut tämmöseks einestuotteeks 3/5. Aika semmonen kultaisen keskitien kulkija on tämä tuote. Ihan ok toi broileripihvikin. Mehukasta mä en kyllä tästä saa niinkun mitenkään. Mutta ihan ok. Kyllä. 3/5 isolle kanaburgerille. Ja tosiaan, muistakaa, jos vain suinkin mahdollista, aikaa löytyy mielenkiintoa, pompsahtakaapa linjoille 8 aikaan tänä iltana maanantaina. Pistetään pimpelipompelit pörisemään.